Ajanpuun kehotietoinen rentoutusohjaajakoulutus on hyvinvoinnin matka, kattava paketti työkaluja ja menetelmiä, joiden avulla on helppo järjestää omia rentoutus- ja hyvinvointihetkiä. Pääset tutustumaan lempeään joogaan, äänimaljarentoutuksiin, tärinätekniikkaan, naputteluun, verkko-ohjaukseen ja oman työn suojaamiseen. Avaamme aistit, opimme kuuntelemaan luontoa ja myös kehon sisältä tulevia viestejä. Rauhoitutaan, palaudutaan. Matka mielen rauhaan. Tervetuloa voimaan paremmin.